on siis OMG 2004 suomenkielisestä MSP:stä. Ja joo, tää on siis mun eka video ja mä nyt tässä niinku vähän näyttelen ja esittelen niinku kaikkea. Ja kuten huomaatte tuolla kavereissa, mulla on 727 kaveria ja tuossa on, sinulla voi olla 300 kaveria, koska mä oon ollut vippi, niin mua ei voi pyytää kaveriksi. Eli tässä on mun profiili. Tässä mulla lukee statuksessa, että LMGti, en ero koskaan mun prinssisten besut, samitset iskukaa. Ja mä nyt näytän tässä mun besut ja mun poikiksen. Eli tässä on mun poikis LMGti, tommonen. Sitten tässä on Konsta, 1998 mun besu. Sitten tässä on Ihkumuro 112. Se on minun besu. Ja se on mun Irli-besukin. Ja 10-levulla. Ja se on mun sisko MSP:ssä, kun mulla on semmonen perhe. Ja sit mä näytän mun äiti. Tässä on siis mun äiti Aleksandra XDD. 18-levulla. Tossa on. Voiko joku antaa Erkan, niin pääsen 19-levulle. Joo. Ja sitten tuolla, kuten näkyy, minä olen aika köyhä, 419 starcoinsia. Ja tarvitsen vielä 316 054 famea 20 levelillä ja minulla on 0 timanttia. Joo. Tällaista. Ja mitäs muuta mä voisin näyttää? Mut joo, eli tää on siis tämmönen aloitusvideo, on tulossa lisää videoita MSP. Mut joo, eli älkää siis pyytäkö OMG 2004 kaveriksi, koska minulle ei mahdu kavereita. Mut joo,